Liikemiehenä sinusta ei ole mihinkään, mutta ehkä sinusta saa muovattua jotakin muuta. Sinulle täytyy luoda uusi tyyli. Amerikkalaiset arvostavat kahta asiaa, bisnestä ja kulttuuria. Siispä kokeilkaamme kulttuuria. Sopii. Ja enää keikarit kasvattavat itselleen erikoisen parran. Nykyisin eivät kaljutkaan käytä perukkeja, samoin kuin miesten eleganssi kätkeytyy yksityiskohtien tiedostuneeseen valintaan, samoin on laita tukaan leikkauksena parran ajon huolikin. Huolitelusten esiintyvä mies ei koskaan näyttäydy parta ajamattona, minkä vuoksi tämä toimitus on suoritettava ainakin kerran päivässä. Kovin tummaihoisten on paras ajaa partansa vielä kerran illalla, jos... No, me tehdään susta semmonen kultivoitunut apina, että sun täti saa sydänkohtauksen, kun näkee sut. Joo. Jätetään se takaosasto rauhaan. Tärkeintä on se, mikä näkyy. Selvä. Joo, tehdään niin. Jos yksi rivistä takkia käytetään ilman liivejä, ainoastaan keskimmäinen nappi napitetaan, molemmat muut pidetään auki. Jos yksi rivistä takkia käytetään liivien kerran, sitä pidetään kokonaan auki ja alinta liivin nappia niin ikään napittamattomana. Tosin on korrektia pitää takki kokonaan napitettunakin. Se on hienoa laatua, poika. Mutta pitää olla arvokkuutta ja ryhtiä. Yrittäkää nyt kuvitella, että minä olen tehnyt Mä yritän koko ajan. Sikaria ei yleensä tarjota eikä polteta ruokapöydässä, vaan vasta kahvin ja konjakin kanssa jälkeenpäin. Sikaria ei saa purra poikki, vaan katkaiseminen on tehtävä veitsellä tahi saksilla. Valmista. Ja sitten hymyä ja katse kameraan, kiitos.